Mail on Sunday-lehden mukaan prinssi Harry on keskustellut prinsessa Dianan veljen kanssa sukunimensä vaihtamisesta Spenceriksi. Raporttien mukaan Sussexin herttua on aktiivisesti tutkinut vaihtoehtoja äitinsä sukunimen takaisin saamiseksi, mikä olisi tarkoittanut lasten, prinssi Archien ja prinsessa Lilibethin käyttämän Mountbatten-Windsor-nimen hylkäämistä. Hänen kerrotaan keskustelleen asiasta Jarl Spencerin kanssa, jonka sukukoti on Althorpissa Northamptonshiressä. Harvinaisen Britannian vierailunsa aikana, mutta hänelle kerrottiin, että oikeudelliset esteet olivat ylitsepääsemättömiä. Heillä oli erittäin ystävällinen keskustelu. Ja Spencer neuvoi häntä olemaan tekemättä tällaista toimenpidettä, Harryn ystävä kertoi. Siitä huolimatta se, että hän keskusteli Jarlin kanssa asiasta ehdotus, jonka kerrotaan tyrmistyttäneen hänen veljään ja isänsä, on selvä osoitus hänen perheensä sisäisestä myrkyllisestä jännitteestä. Mountbatten-Windsor on edesmenneen kuningatar Elisabethin ja prinssi Philipin jälkeläisille varattu sukunimi. Se yhdistää kuninkaallisen sukunimen Windsor ja Edinburghin herttuan omaksuman sukunimen. Sussexin herttuan ja herttuattaren lasten syntymätodistuksissa on nimet Archie Harrison Mountbatten-Windsor ja Lilibet Diana Mountbatten-Windsor. Kuninkaallinen kirjailija Tom Bover väittää, että Meghan päätti, että hänen todellinen elämäntehtävänsä oli olla Diana. Jos nimenmuutos olisi onnistunut Meghanin tyttärestä, joka olisi tavannut kuninkaan vain kerran, olisi tullut Lilibet Diana Spencer, sopivampi kunnianosoitus Harryn edesmenneelle äidille. Tämä päätös olisi ollut erityisen tuskallinen kuningas Charleselle, joka vaalii Mountbatten-nimeä aivan kuten isänsäkin. Prinssi Philipin mentorilla, Burman ensimmäisellä Mountbattenin jaarlilla, oli myös voimakas vaikutus hänen veljenpoikaansa tulevaan kuningas Charleseen. Philip otti Mountbatten-nimen, kun hänestä tuli Britannian kansalainen ja hän luopui kreikkalaisista ja tanskalaisista kuninkaallisista arvonimistään vuonna 1947. Kuningatar ja Philip päättivät vuonna 1960, että he halusivat suorien jälkeläistensä tunnetun nimellä Mountbatten-Windsor. Hallituksen mukaan ei ole olemassa laillista prosessia uuden nimen käyttöön ottamiseksi, mutta se ehdottaa virallisella verkkosivustollaan konsultaatioasiakirjan käyttöä virallisten asiakirjojen, kuten passin tai ajokortin, pyytämiseen tai muuttamiseen. Nimet ja tittelit ovat Sussexin herttualle ja herttuattarelle erittäin arkaluontoinen aihe. Kuningatar Elisabeth A. korjaten Netflixin ruoanlaitto- ja lifestyle-ohjelmassaan vieraan väitteen We'd Love Meghan-ohjelman toisessa jaksossa, joka esitettiin maaliskuussa. 43-vuotiaan entisen näyttelijän seuraan liittyi koomikko Mindy Kaling. Meghan sanoi hänelle, on niin hauskaa, että sanot jatkuvasti Meghan Markle, tiedäthän, että olen nyt Sussex. Sussex sanoi sen vain kerran, hän jatkoi, sinulla on lapsia ja sanot, ei, jaan nimeni heidän kanssaan. En tajunnut, kuinka paljon se merkitsisi minulle, mutta se merkitsee niin paljon sanoa. Se on meidän sukunimemme. Meidän sukunimemme. Sussexilaiset käyttivät prinsessa-arvonimeä tyttärestään Lilibetistä ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun ilmoitettiin, että hänet kastettaisiin Kaliforniassa vuonna 2023. Pariskunnan tiedottaja sanoi, lasten arvonimet ovat olleet syntymäoikeus siitä lähtien, kun heidän isoisästään tuli monarkki. Tämä asia on sovittu jo jonkin aikaa Buckinghamin palatsin kanssa tehdyssä sopimuksessa. Lapset nimettiin sitten virallisesti prinssiksi ja prinsessaksi kuninkaallisen perheen virallisella verkkosivustolla. Archie, nyt 6-vuotias, ja Lilibet, joka täyttää keskiviikkona 4 vuotta, nimettiin Sussexin prinssiksi ja prinsessaksi kuninkaallisen perheen virallisella verkkosivustolla. He ovat 6. ja 7. kruununperimysjärjestyksessä. Aiemmin heidät listattiin nimellä Master Archie Mountbatten-Windsor ja neiti Lilibet Mountbatten-Windsor. Kuninkaallisten lasten titteleitä koskevat säännöt laati kuningatar Elisabethin isoisä Yrjö V vuonna 1917. Archie ja Lilibet eivät olleet prinssi ja prinsessa syntyessään, koska he eivät olleet monarkin lapsenlapsia, mutta he saivat nämä tittelit kuningas Charlesen noustessa valtaistuimelle.
Sussexilaisten räjähdysmäisessä haastattelussa Oprah Winfreyn kanssa vuonna 2021 Meghan vihjasi amerikkalaiselle keskusteluohjelman juontajalle, että palatsi oli evännyt Archielta prinssin tittelin ja että tämä päätös oli protokollan vastainen. Hän puhui järkytyksestään, kun hänelle kerrottiin, ettei Archie saisi poliisin suojelua tittelin puutteen vuoksi. Hän vihjasi, että tämä päätös tehtiin hänen sekarotuisuutensa vuoksi. Heillä ei ole oikeutta ottaa sitä häneltä pois, Meghan sanoi. Kun rouva Winfrey kysyi, luuletko, että se johtuu hänen rodustaan, herttuatar vastasi, raskauskuukausien aikana, suunnilleen samaan aikaan, keskustelimme siitä, ettei hänellä olisi suojelua. Ettei hänellä olisi titteliä. Keskustelimme myös huolenaiheista ja keskusteluista siitä, minkä värisen ihon hän saattaisi syntyä. Tuolloin nämä väitteet aiheuttivat järkytystä ja hämmennystä Buckinghamin palatsissa, ja edesmennyt kuningatar julkaisi myöhemmin lausunnon, joka sisälsi mieleenpainuvan lauseen. Jotkut muistot voivat vaihdella.